Tämä voisi olla kenen tahansa pikkuseksilukan huone, mutta se kuuluu Ransulle nimeltään se potilasmaa. Mitä te kaksi täällä hiippailette? Te tunkeudutte tänne, esitätte naisia. Ulos täältä! Kuten useimmilla on se pollakin seksionukkeja leikkitovereinaan, Puh on kokenut monia kakkailuja ja ne kaikki tapahtuivat 0,5 metrin metsässä. Nalle Puh asui metsässä Sandels nimen alla. Eli hänen ovensa päällä oli kyltti, jossa luki Sandels ja Puh asui sen alla. Ja kun Puh kuuli hän tiesi, että oli Teskantin aika. Ei nähnyt novein ei nähdä yhilun. Hän keksi mitä? Entäs sinä? Joo, en minä. Mitä? Ai niin. Aaminen! Oi. Noin on parempi. Kiitos. Asa on murisi niin se ai massu syödä. Biorasyn. Hamdam diidam. Kuntoilun. Tommi ja mä illat kaillaan illassa kakassa aas. Mä skeittaankin jo diskon Minä juuri sanoin, onko kukaan kotona? Ei! Oi. Ei pitäisi olla.